Huomio, ilmoitus. Pendolinojuna numero 89 Tampereen kautta Pieksämäelle, jonka lähtöaika oli 14.30. Junan vaunusto saapuu lähtöraiteelleen 10 noin 6 minuutin kuluttua. Pendolino train 89 Pieksämäki via Tampere at 14.30. Train arrives and leaves from track number 10.
7 Joensuu. Lähtee raiteelta 9. Vaunut 1-6 junan loppupäästä Kuopioon. Ja vaunut 7-12 junan etupäästä Joensuuhun. Lentoliino Syytin Joensuuhun. Aapuun. Sitta Vantana Aaptuoket, Ettil 6, Kuukkäärin Kuopio, Odeförsta, Syytin Tollin Joensuuhun. Mennään 7 Joensuuhun.